Hyviä perkele. Joku se menee ihan vaikka yksi juttu, mitä vaan vetää joku neljä tahtia. Ja kauheat ilmeet tietenkin. Joo. Tai sitten vaan vetää sitä. Could you? Yeah. Pitää mun painaa josta. Ei. Tuota neljä tahti. Joo. Kiitos. Aloitetaan. Ja sitten otetaan sieltä joku kliinikitaran mukaan, joka soittaa, että... Ota välikysymys. No. Onko sellainen se laatikkoa tuolle boksille? Just tolle. Niin, just tolle. Siis tämä kuuluis mennä tuon päälle, mutta kun mä oon vaihtanut näitä päätöputkia. Rumpusoolo. Tääkin on hyvä, pistää armekiaterin täällä, ei tämän kanssa päällä. Oikeastaan tulee aika hyviä rumpuja. Huomattavasti paremmin, kun sillä on tehty siterupia. Pistää vaan tuon päälle tuosta vitun nopealle ton tempo. Vähän peltejä sinne sekaan. Mä en tiedä, missä tässä on noin kaksi peli. Jos on vähän korkeammalla näitä koskittimistoa, mutta kun tuo on vähän rupu tuo koko. Siis tää on aika taskukokoisella. Niin. Minkä takia sä muuten laitoit tuo Akai alun perinkään? Mä muistan, kun sä laitoit sen, mutta miksi? Nyt on tuplapasa. Siis mä ostin tämän siksi, että mä voin tehdä... Jepa. Siis onhan mä tällä leikkinen, niin mulla on tällä niinku yllättävän... Pistän mä tää pois. Tallemme. Mulla on tällä oikeesti ihan niinku hauskoja juttuja, jotain mitä mä oon tällä joskus, kun me oltiin matkalla siellä Lontoon, niin tämä leikin, kun mä olin just ostanut tänään sitä varten, että mä voin leikkiä. Onkohan se tää? On näköjään. Niin pistänkö mitään? Pistänkö sitä mikkiä käännä vähän sillä lailla, että se on niinku enemmän vinossa sinne Lierin keskustasta, ei kun siis sinne toiseen suuntaan, poispäin keskustasta. Siis poispäin keskustasta. Noin. Yes. Evo vittu. Pippeli. Uskomaton tätä. Thank you.
Noin jotain 200 ottoa myöhemmin tässä. Joo. Mitä me ollaan tekemässä? Homoon. Niin kiilastit kyllä kieltämään. Jos voi olla saatanan kova jätkä, niin saisi veetty. Niin jo, pitäis soittaa Petrucciste sillä lailla. Näin. Jos olla vaan ihan hirviä runkkaamaan. Niin vittu! Oispa Anssi Kela. Oispa Anssi Kela, kyllä.